Tällä tavalla. Täällä olisi myymälän loppuun myynti, tuotteita poistohintaan. Mikähän myymällä se tällä tavalla oikein toimii? Ei olisi varmaan mikään yllätys, että se on tämä valintatalo. Kangasalan valintatalo päättänyt lopettaa toimintaansa. Vähän tämmöistä mä oon aavistellut, kun tuota tavaraa menee roskiin, hyvää myyntikelpoista tavaraa, niin näin siinä sitten käy. Työntekijät saa sitten menettää työpaikkansa, kun ei kunnollista työjohtoa, mikä osaisi bisneksessä hoitaa. Mitähän täällä nyt olisi tarjouksessa sitten? Viimeisenä myyntipäivinäkin ne vaan luottaa noihin -30% tarjouksiin. Siitä saisi tupla satsin 3 kappaletta 2 eurolla. Onko tämä on halpa vai? Onko tossa jotain valkosuklaata, kun siinä on tommoista valkoista? No katsotaan. Jotakinhan tässä voisi piristävää vähän ottaa. Voi voi. Täällä olisi kyllä pullaa. Hyviä pullia olisi siinä kanssa. Vanilja, viineriä. Tuo taitaa olla kyllä terveellisempi. Terveellisempi vaihtoehto tuo. Kyllä tää... Täällä ei sitten kuvata. Jaha, selvä. Täällä ei kulma kuvata. Haluatko tuohon mikrofoniin sanoa sen? En. Jaha. Se on kuitenkin Suomen perustuslailliset oikeudet, niin niitä ei... Kutsu vartija paikalle vai lopetatko heti? Ole hyvä ja kutsu vartija paikalle. Tehdään näin. Että näin viimeisenä päivänä, vaikka mä oon kovasti koittanut heitä täällä auttaa, että saisivat pitää työpaikkaansa, mutta ei se Suomen lähikaupan johto niin oikein ymmärrä näitä, että hyvää elintarviketta voisi myydä vielä käypäiseen hintaan, mitä ihmiset ostelisi. Mutta näin siinä sitten käy, työpaikat menee alta. Ja vielä ihmisten perustuslaillisia oikeuksia koitetaan polkea. Ei tule kuuloakaan sellainen käytös. Pistetään tuon päätti kiinni. Ja mikä se tekee? Onko tässä joku puntarin numero? Vaniljaviineri. Onko näillä vaniljaviinereillä joku numero tässä puntarissa? Jaha. Kappale kaupalla. On tänne jotakin jäänyt vielä. Ei ole kauheasti tarjouksia. Ei toi lohikaan mitenkään niin kuin tarjouksessa näytä olevan. Lihapiirakkaa olisi. Mistähän ne on ne tarjoukset? Se on vain jotain yksittäisiä eriä. Itse asiassa mä tulin sokeria tänne kyllä ostamaan vaan. Siinä olisi glökipullaa ollut vielä halvemmalla. 2,55. Poistuvia tuotteita -30% alennetulla hinnalla. Onkohan täällä semmosia taas tuotteita, missä olisi toi päivämäärä mennyt vanhasta. Niin löytyi sieltä yhdestä toisesta kaupasta. Silloin saa. Onhan. Ei kun niin, se on syyskuu 2011 vasta. Syyskuu. Vielä ei olla niin pitkällä kuitenkaan. Kun näissä ei näissä kaikissa ole edes mitään päivämääriäkään. Ei näy päivämäärää. Mä olen tätä vartijaa nyt sen tässä odotellut. Siinä olisi jotain tarjouksia. -30 vaan. -30. Tää on nyt sitten poistomyynti. Poistomyynti. Mä oon ihan vaan -30. Ei tässä nyt. Tuollahan kun toi Kangasalan kesäpäivä poisti, niin siirtyi toiseen paikkaan, niin siellä oli kaikki tuotteet -50%. Täällä on vaan -30%. Että eihän se tällaisen kauppapolitiikka tule. Ihmisiltä menee työpaikat kyllä tällaisella. Ja hyviä tuotteita.
Ei ole jogurttiakaan tarjouksessa. Sitten kuluttajat saa vielä maksaa siellä kaatopaikoillakin. Kaatopaikoillakin saa maksaa vielä siitä tarjoustuottajasta, kun kaatopaikkoja pitää laajentaa. Kai täällä nyt vielä, tuolla on ainakin joku paketti vielä sokeria jäljellä. Se ei se toi kahvi maistu miltään, mutta eipä se nyt ole sitten tarjouksessa. Onko täällä mitään vaihtoehtoista makeutusainetta tarjouksessa? Täytyy tosta ottaa taloussokeria, parit paketit riittää. Perunaa ei ole tarjouksessa. Tämäkin myymälän loppuunmyynti juttu, niin tää on Suomen lähikaupan toteutettuna niin aika heikkolaatuinen esitys. Tokihan täällä on tuotteita. Tästä kaikki -30%. Siitähän mä nyt en pääse mihinkään, että täällä tuotteita ei olisi tarjouksessa, mutta kun ne on vaan vaivaiset 30%. Olisi edes viimeisenä päivänä niin kuin -50% ollut, niin olisi täällä muuten täällä tässä kohtaa taloa, niin tää resonoi, kun tää on aina heilunut tässä kohtaa, täällä pullot kilisee mukavasti, sen verran iso kompressori jossain hurisee. Kaikki vaan -30, ja näitäkö mukaan ei saa sitten kuvata omia ostoksia. Ja saavat tulla kyllä vartijoiden kanssa tosiaan. Ei edes pizzaa ole mitään erikoistarjoista. Tässä tuntuu aina mukavasti, kun ihan niin kuin tässä kaljaosaston kohdalla justiin tuntuu, että polvi oikein heikottaisi, kun tää resonoi tää lattia tässä mukavasti. Se ei johdu krapulasta se polvien notkahtelu, vaan se johtuu siitä kompressorista, joka pyörii täällä. Siinä olisi tuot Robinsoni, mutta ei sitäkään ole tietenkään. Mehukattia löytyy, mutta eipä Robinsonia sitten tarjouksessa. Olisiko tomaattimehu? Löytyisikö tomaattimehu? Ei ole sekään tarjouksessa. Siinä olisi tomskumehu, mutta ei ole tarjouksessa. Muuten litran törkkiä saa alle euronkin, kun löytyy vaan oikea kauppa. Mennään etsimään sitä vartijaa, josko se tulisi kohta paikalle. Siinä on jotain -50 punkkistoppia ja hyttyssuojaa, mutta kun ja tommonen peli on siinä -50. Toi muuten ei edes toimi, toi pakkasessa on. Mä oon yhden tommoseen ostanut ja se ei edes toimi pakkasessa. Menee jumuun. Joo. Milloinhan ne vartijat ehtis tulla nyt tänne sitten? Se on todella työpaikalla. On vai? On. Jaha. Mulla on työpaikalla tänne. Mut kato, kun meillä on Suomessa... Ei ole mitään semmoista. Tää ei ole mikään yleinen alue. Ei ole. En mä ketään ihmisiä kuvaa. Joo, mutta enkä... jos mä sanon, että sä et tuu tänne kuvaan, niin sä et tuu tänne kuvaan. Niin, mut sun täytyy näyttää mulle Suomen lakikirjasta tai Finlexin joku osoite, mistä löytyy semmonen sääntö, että Suomen kaupassa ei saisi kuvata. Kun sitä ei mikään lakikierre, kun jos tää on paikka, tää on julkinen paikka. Tämä ei ole julkinen paikka. Määrittele mulle julkinen paikka. Julkinen paikka on semmonen, missä voi kuka vaan olla. Mennä koska vaan. Tämä ei ole semmoinen paikka. Meillä on oikeus panna ovet kiinni, koska me halutaan. Meillä on oikeus valita asiakkaamme, ketä me päästään sisälle. Se ei ole silloin mikään julkinen paikka. Mäpäs kerron sulle, mitä minä olen tämän julkisen paikan ja yleensäkin kauppapaikka Suomessa. No, mua ei kuule kiinnostaa nyt se asia. Aha, selvä. No, tässähän tulikin hyvin selviksi sitten, jos sitä haluaisi tietää. Kyllä mä olen näitä pykäliä tässä lukenut ja ottanut niistä selvää, että... Mutta jos ei kerta kiinnosta, niin mun on väkisin tietenkin alkaa vaikea mitään puhua. Maksataan tuosta ostokset. Paljon se tekee? 5 euroa 15 senttiä. Näin siinä tulee käymään. Kato, mähän monta
kun hyvää elintarviketta heitetään tuonne roskiin ja sitä voisi myydä vielä asiakkaalle, niin työpaikat siinä menee. Kyllä mä... Kentään ei ole mennyt työpaikkoja, se on ihan turha tämmöistä paskaa puhua. No jos tässä nyt liikepaikka lopettaa toimintansa, niin eihän tähän nyt... Sehän merkitsee sitä, että siitä liike lähtee pois ja työpaikat... Liike lähtee työpaikat ei mene. Ei vai. Mä oon etsinyt niitä tässä 17 vuotta niitä työpaikkoja, eikä mä oon vielä semmoista löytänyt. Meillä on jokaisella työpaikka. Eipä vaan, meikäläiselläpä ei oo, mutta nää... Niinpä se tuntuu olevan mun ongelma, mutta kohta se on teidänkin ongelma, kun ei oo enää sitä työpaikkaa. Mulla on tuolla tuo kassa. Täällä vaan esitetään aiheettomia uhkauksia. Kannattaako mun jäädä nyt sitä vartijaa odottaa tähän, että me voidaan keskustella niistä lakipykälistä, mikä on julkinen paikka Suomessa. Niin, ei se taida koskaan tulla. Lopetellaan tämä kuvaaminen, kun ei tätä taaskaan tuota mitään tulosta.